seuraa naisista. Kaikenlaisista voit olla vanhainkodista tai juuri päässyt koulusta. Saa sulla olla jenkkakahvat, kunan alapääsyn antavat nahkat. Soita tähän numero, niin minä huin sun puseroon. Ikäväli on 25-65. Ulkonäöllä ei ole väliä, kunhan on hyvät perspillot. Olen varsin mukava, osaan jopa puhua. Käsipainot kohoaa, kun niillä podamista harrastaa. Tule kanssani jakamaan, yhdessä nyt asumaan. Kun nelotiellä kuljetaan, voit tulla.